Tervetuloa autokatsaukseen. Eli tänään kevät on saapunut, aurinko paistaa, lumet sulaa ja sehän tarkoittaa sitä, että minä olen vaihtanut taas auton. Elikkäs aiemmin minulla oli se musta 116 Bemari ja luovuin siitä ja minkä ostin tilalle, niin tietenkin toisen Bemarin. Kyseessä siis saman korimallin E87 Bemari, tämmönen huomasin siitä sinistä ajellessa, että se oli tosi hyvä auto koriltaan sun muuta, niin mitä sitä nyt vaihtamaan? Eli ostin sitten vähän samanlaisen Bemarin. Tämähän on myös 2-litrainen turbodiisseli, mutta tässä on 2 turboa, pieni ja iso. Muutakin eroja tässä moottorissa varmaan on suuttimet ja tällaiset näin vähän rakennettu vahvemmaksi. Ja se tuplaturbosysteemihän tässä on niin Alppina suunnittelema. Eli se virityspaja, mikä onkaan, mikä rakentaa näitä erikoisempia Bemareita, niin niiden käsialaa se turbosysteemi. Tehoihan tässä on 205 heppaa ja 400 newtonmetriä vääntöä. Eli aikamoinen korotus siitä 116D:stä, mikä minulla oli. Muuta eroa tässä on eri vaihelaatikko ja kytkin. Mielestäni ne on 330 D:stä revitty ne tähän näin ja vaihelaatikossa on vielä lyhyemmät välit, että kiihtyy paremmin. Muita eroja on sitten paljon isommat jarrut vielä tässä mallissa. Mitäköhän se on, Bremboa tai jotain tuolla sisällä, mutta hyvin pysähtyy. Mitä? Tribodista hajosi yksi jalka. Oi juman kautta. Edellisessä Bemarissa valitin sitä, että siinä ei ole mitään lukkoperää, niin tässä nyt on sähköinen lukkoperä tai lukkoperä. Se toimii silleen, että se jarruttaa jarruilla sitä pyörää, mikä sutii enemmän, että se toinenkin pyörä alkaa sutimaan. Eli ei se nyt periaatteessa mikä lukkoperä ole, mutta vielä kun oli lumia paljon maassa, niin kokeilin, että sehän otetaan silleen, että painetaan luistoistot pois päältä, niin se aktivoituu. Ja kyllä tuon parkkipaikoilla, niin hyvin se pyöri. Eli hyvin näytti toimivaa. Ja sitten mökkitietä kun ajelin, oli semmoista paksua lumikerrosta satanut ja ei meinannut mennä eteenpäin, niin kytkin sen päälle. Niin kyllä se niinku puski tätä paljon paremmin eteenpäin. Eli kyllä se toimii, vaikka se ei niinku perinteinen lukkoperä olekaan. Että annan sille 7/10 arvosanan. Muuten tämä on sisältä aika pitkälti samanlainen kuin se edellinen. Tässä on nyt ratissa volyymisäädöt sun muut, automaattiset valot ja mikä tuo, sadetunnistin. Muuten samanlainen, paitsi että viimeksi kehuin niitä penkin lämmittämiä. Ai että on hyvä. Tässä ei ole ollenkaan penkin lämmittämiä. En tiedä miksi. Voi olla tämä tuontiauto Italiasta, että silloin osuutta asiaa, mutta niitä tässä ei ole. Muuten on samanlaiset varusteet, eli ihan ok varusteet. Ja vielä yksi juttu, mikä tästä puuttuu on, niin tähän kun katsoo keskelle, niin ei ole mukipidikkeitä. Ei ole tuossa keskellä, ei ole täällä missään. Niin miten voi olla auto vuosimallia 2009 tämä oli, ei ole mukipidikkeitä missään. Johan niitä oli 80-luvun autoissa. Eli tohon pitää ostaa semmonen, jossain Kiinasta saa €2 semmoisen muoviläpyskän, että saa tölkit pistettyä tuohon ajaessa, mutta tosi omituista, että ei ole, varsinkin tämmöisessä luksusautossa. Siellä on mekaanikko katsomassa, että on öljyt kaikki ja nesteet siellä. Se on hyvä, että on kotona näitä apureita vaikka kui paljon. Muutoin, tosissaan kun taas samanlainen auto, niin takapenkillä on vähän naftisti tilaa, mutta kyllä sinne noin lasten penkit mahtuu ihan hyvin. Ja takakonttiin mahtuu nyt kauppaostoksia sun muita, että kyllä tämä niinku asiansa ajaa. Ja tämähän minulla käyttöautona tai työmatka-autona kumminkin, ettei hirveästi roudaile tavaraa tällä. Joo, sisusta pitäisi sieltä pestä. Tämähän on likainen sisältö ja ulkoa. Siellä tuo insinööri siellä katteleekin, että on likaiset paikat. Joo, tämän tosissaan ostin tossa pari viikkoa sitten. Nyt on ehkä se 1000 kilsaa ajettu tällä ja hyvin kulkee. Jousissa ehkä vähän semmoista kulumaa tai iskareissa. Ne pitäisi varmaan jossain kohtaa vaihtaa, että vähän jää humppaamaan siihen, vaikka just katsastettu, että ei sinänsä vikaa, mutta varmaan ihan kulunut siitä. Ja miten tämmöinen sitten vetää, niin
Sinisen Pemari kanssa sanoi, että ei ole alavääntö ollenkaan, että tulee se keskivääntö ja sitten ylhäällä ei ole taas mitään. Ja nyt kun tässä on 2 turboa, niin vetää alhaalta ylös ja kuulostaa vähän hassulta, mutta tuntuu vähän semmoiselta bensavehkeeltä, tiedättekö? Eli semmoinen tasainen veto niin alhaalta ylöspäin ja tämä kiertääkin enemmän kuin se edellinen, että se on tosi mukava ja sitten kun sitä vääntöä paljon, niin ei tarvitse niitä vaihteita niin paljon vaiheella, tuo isolla vaihteella tuolla ajella ja kaasua kun painaa, niin kyllä se aina liikkuu eteenpäin, että se on tosi kiva homma tämmöisessä. Jonkin verran kive-iskemiä tuossa keulassa ja sitten on täällä joku pieni ruostekohta, siihen on varmaan joku kolahtanut, että tuo pitää kesemmällä sitten korjata. Mutta muuten niin korjo on aika hyvässä kunnossa, sanoisin paremmassa kuin se edellinen, pohjaka ei näitä yhtään hassummalta. Et ihan hyvin on pidetty huolta tästä yksilöstä. Alkuviikosta täydellä kaasulla kun kiihyttelin, niin pääsi semmoista jyristämään tuolta takalta. Ajattelin, että se on se akselin semmoinen kannatin kumi, että josko se menossa siellä, kun se taitaa olla semmoinen yleinen homma näissä. Mutta sitten se yhtäkkiä se vika hävisi. Eilen kokeilin ihan kunnolla, niin ei enää täristä ollenkaan. Ja katsoin sen kuminkin sieltä, pääsin pukille katsomaan, niin se näytti ihan ehjältä. Eli olisikohan sieltä jotain jäätä ollut, jotain muuta vastaavaa, että mikä sen teki sitten, että oli semmoisia kelejä, että oli plussaa päivällä ja pakkasta yöllä ja loskaa muuta likaa siellä, että olisiko se sitten semmoisesta johtunut, kun se vika kumminkin hävisi siitä, että nämä on näitä. Niin nyt kun näin vähän ajettu, niin en vielä semmoista täydellistä arviota tästä anna. Että pistän niitä ajovideoitakin vähän myöhemmin tästä näet, miten tää kulkee ja kiihtyy niin poispäin, mutta tämmöiset alkujutut tästä näet, alkufiilikset tästä näin. Eli hyvältä tuntuu. Ja nyt tosissaan, kun tää nyt vuoden sisään, niin tää on 4. auto minulla. Et osan on myynyt voitolla, Pemarin edellisen pikkasen tappioilla. Siitä laskeskeli, että semmonen plus minus nollasta on nyt. Että ei hirveästi tappiota näissä ole tehty. Mut ajattelen, että nyt on semmonen auto, että tätä pidetään se 2 vuotta nyt ainakin. Eli pitempää arviota annan tästä näin, arvostelua tästä autosta. Ja sitten pientä tuuninkia ajattelin tehdä tähän. Ei mitään isoa, en pilaa tätä. Enemmän semmonen OMM Plus tyylinen ratkaisu, että jotain peilinkuorta vaihan ja jotain tämmöistä pientä tähän pistän kyllä, mutta en mitään tuunin puskureita, älkää pelätkö sitä, että en pilaa tätä autoa, mutta vähän semmoiseksi oman näköiseksi meinaan tehdä tämän. Esimerkiksi täällä on tuolla tommonen antenni, hirvittävän ruma. Siihen sopisi semmonen haijevä antenni ja semmoista pikku juttuja ajattelin tähän tehdä, että niitä tulee sitten seuraavilla videoilla. Ja kulutuksesta, vaikka tässä on tuplasti tehoa ja pienemmät välitykset sen kutosvaihteella huomaa isolla teillä, että jos ennen oli kierrokset siellä 1600, niin tässä on 1900, että se vähän kuluttaa enemmän, mutta on vähän vaikea sanoa vielä sitä täydellistä kulutusta, että pitää suuttimet puhistaa vielä aineella ja ajaa vähän enemmän, että sieltä DPF varmaan vaatii vähän enemmän ajoa, että se puhistuu, kun se on seissyt tämä auto puoli vuotta ainakin, mutta tällä hetkellä se näyttää semmoista 5 litraa 100. Ja aiempi auto oli 4,7. Ei hirveästi ero ole. Et katsotaan lähteekö se vielä tippua siitä, kun pääsee vaihtamaan kesärenkaat ja vähän ajettuu tuolla ja putsattuu tuota moottoria tuolta sisältä. Vaihtaa öljyt ja ehkä RSV-käsittely sinne voisi olla. Täällä on kumminkin 289 000 ajettu. Voisi olla kohillaan, että semmoisiakin videoita on tulossa. Että koitan pitää tästä autosta mahdollisimman hyvää huolta ja pistää tää semmoiseen prime-kuntoon. Eli sellaisia videoita on tulossa jatkossa. Eli semmoinen pikku päivitys tähän näin käyttöautoiluun ja tosissaan lisää videot tulossa tästä autosta enemmänkin. Ja muuta videota tulossa, nyt kun on lumet sulannut ja on plussaa täällä näin, toi Tigerikin lähtee varmaan ihan just käyntiin. Lähdetään sillä rälläämään ja sitten on toi muurikkapannun putsaus. Se nyt ei vissiin näköjään valorautaa ole. Oli kommenteissa, että se on jotain normiterästä, mutta kyllä minä sen kuntoa vielä saan. Ja muutakin remppaa tässä aika paljon on tulossa. Tässä on tehtykin aika paljon remppaa. Täällä on kaivoputsausta ollut sun muuta. Niistä nyt ei videota ole, mutta ei kaikkea voi kuvata. Että välillä pitää vaan tehdä ja saada asiat kuntoon. Ei kaikkea pistetä tuonne YouTuben puolelle. Mutta semmoinen päivitys tälle näin, että lisää videot tulos toivottavasti tässä vielä lähiaikoina.
Moro. Stick around.